Alright, we're out here with the parkour gangsters, the Finnish dogs. They're out here flipping off roofs, doing all sorts of crazy shit in this Helsinki architecture, and it's wild. Kiitos! Yes! Moro! Tällä hetkellä Helsingissä on niin paljon lunta, että me ajateltiin, että meidän on pakko ottaa tästä tilanteesta kaikki irti. Vähän niin kuin vuosi sitten meidän videossa Helsinki Winter Takeover. Ollaan taas täällä Jätkäsaaren Hyvän toivon puiston oranssilla sillalla. Ja vähän päästään kokeilemaan, että mitä kaikkea voidaan tämän lumen kanssa ja isojen lumikasojen kanssa tehdä tänään. Joku on tehnyt mulle valmiiksi tämmöisen kasanton alas, niin mua liukuu tän jättimäen vaan alas lämpäksi. Tällä hetkellä minä, Topias ja Vessu ollaan täällä paikalla ja Onni joinas just ja Valtteri ainakin ajatteli sulle sendaan. Näyttää täältä Helsingin Siperialta kun kuvaa tälleen. Näkyy vähän valkoista. Moro moro! Huomenta! Tänään tulee taas niin mielipuolista settiä. Se näytti tuolta sivusta siltä. Mitä helvettiä, ilman lämpää, että hirveä impakti tulee tai jotain. Mutta sit kun tätä katsoo tästä, niin tää on ihan tämmönen liukumäki vaan. Nyt on ollut jo pari päivää plussaa ja täälläkin sataa välillä räntää, välillä tämmöstä semimärkää lunta. Niin voisi olla niinku mukavuuden puolesta pikkasen parempi keli. Mut onneksi noi lumikasat on kuitenkin aika pehmeitä vielä. Et kunhan pysytään suht lämpiminä ja kuivina, niin kaikki pitäisi olla ihan hyvin. Se on täydellinen, jos bländäis sen sidin niinku just kulma yli ja sit pääsee siitä vaan liukumaan. Et ei tuu semmoista droppia impaktia kyljelle. Tää on aika kiinnostavaa. Tää ei oo niinku suoraan sitä mitä yleensä tulee tehtyä, mutta nyt kun on tällaiset olosuhteet, niin on pakko hyödyntää niitä. Niin siis tällä hetkellä on niin oudot sääolosuhteetkin, et silleen katso mitä tosta oikeesti tulee. Nyt on jo kädet ihan jääs, vaikka plussalla. Toivottavasti en tuhoudu. Liukuu. Tuli pientä liukua. Mutta ei tuntunut miltään tohon noin jalat teillä. Jop. Pientä tuli edelleen täppiä sinne. Jes, ei kai näyttää siistimmältä. Sairas. Ei tunnu mitenkään. Onko se vaan se, kun sun koko kroppan paino tulee niin paljon yli, että se vaan niinku osuu? Jos ei tohon tule niinku yhtään painoa tohon seinään. Physics. Se tulee aika hiljaisella vauhisella, että jos sais muutama askel lisää. Kuumottava ponnistaa sieltä ylhäältä, eikö se ole se? Joo, mulla on varsinkin niin huonot kengänpohjat näissä, niin ei uskalla ottaa kunnolla eteenpäin, ettei liukasta. Mitä sä tässä teet? Preppaile vähän. Jos tekis semmosen Websteri sidin tonne mäkeen. Niin. Mä preppailen tässä vähän sitä, että ei käy silleen, että mä hyppään liian pitkälle. Miltä se tuntuu? Ihan jees. Vähän kuumottaa, että menee liian pitkälle. Tai että jotenkin lähtee tonne sivuun tai jotain. Mut siellä on se kasa kuitenkin vielä aika pitkällä. Tää on vähän kyllä jännä. 2, 1. Toi on niin helppo. Jotenkin ilmas pää meni sen, tai tuntui, että pää meni sen verran läheltä tuon reunaa, että mä silleen tein näin kädellä. Tätä varten kyykätään. Ei se tick-pylly oo vaan näin vuoksi. Nätti! Tää on just hyvä tämmönen
random missio. Tullaan vaan kun on paljon lunta tekemään jotain tämmösiä, mitä ei todellakaan voi tehdä kesällä. Noniin, ootas valmiit? Paikoillanne. Valmiit! Paskapeli! Me syytä mun lapiot. Väärä kulma liukunut. Alright, it's number 23 Luoma Aho in the Lappi Olympics. Oh, how unfortunate, how unfortunate. Hopefully on a third run he'll get it. We're rooting for him. Number 23 Luoma Aho. Doesn't quite look like it's his day today, but he still has one run left. Fingers crossed for Finland's Luoma Aho. Okei, se on seuraava tai sit se ei tuu. Finally, Luoma Aho has done it on his last run, and he's got a full 100 points. Let's fucking go. Excuse me. Let's go. All over the place, all over the US pretty much. The couple Finnish guys with us too, but Alright. Ne ajattelin suksin laskea. Mä en oo nähnyt niitä suksia, et valmisteleeko ne vaan, että ne tulis myöhemmin sit tekee, mut näyttää kunnon hyvältä. you guys got a little vlog going on? Yeah, something like that. Vlog. Yeah, Parkour guys. Parkour guys. yeah. Alright, we're out here with the parkour gangsters, the Finnish dogs. They're out here flipping off roofs, doing all sorts of crazy shit in this Helsinki architecture, and it's wild. Kiitos! Yes! Woo! Tää on aina vähän tällaista tää talven reenaaminen. Vaatii vähän omistautumista. Niin. Sun pitää olla, se on ihan hauska hyppiä lumihankeen ja se on pehmeä ja kiva. Sun pitää olla märkä ja sun pitää kasaa lumikasoja. Monta tuntia. Niin. Se ei oo semmonen in and out. Jep, Se on hauska. Se on se arvo. jep. Onks Topias ihan loppu? Vittu ynnykkä. Ei. Huomenta, miten menee? Erittäin hyvin menee. Uusi päivä luvassa, lumihyppyjä. Tultiin tosiaan tänne kaupungin teatterille, koska täällä on ihan törkeä määrä tämmösiä eri tasoja. Ja sit kun ollaan vähän kauempaan tuolta keskustasta, niin lumitilanne on kans huomattavasti parempi. Mikä meinaa? Ei kai kummempaa. Juuri heräilee. Aamujumpat pitäis tehdä. Eli lumitöitä. Kyllä. Tänään on huomattavasti mukavampi sää. Et joudutaan ehkä tekemään vähän enemmän työtä, koska lunta on vähemmän ja osittain noin kasat on tosi kovia. Mut täällä on mukavaa, ei saada räntää päin naamaa. Mikä plääni? Täällä on vähän erinäisiä pläänejä. Onni meni kattoo tommoista isoa pudotusta tuolla. Joo, eli pari kasaa. Yksi vähän matalammalle ja ehkä sit yksi tonne tosi korkealle. Mitä mieltä näistä olosuhteista viime kertaa verrattuna? Nyt on ihan mintä.
Ja Tänään on jo. aurinko paistaa, elämä hymyilee. Tää kameramieskin oikeesin tei. Kerrankin. Siis oikeesti pehmeä kasa, vaikka se hirveän suuri vielä on. Vähänkö leventää, niin uskaltaa sitä tukleen. Lämpövoltti. Se on sika hyvä ilma. Fucking legend, bro. Jop. Lämpö tehty. Joo. Oli aika hyvä lämpö. Ai. Meinas mennä yli. Mitä mietit? Vähän tekis mieli frontti sisään baronin ulos. Vähän pelottaa, että avaanko me sen liian aikaisin. Onko se sendi vaan? Joo. Oh, Jesus Christ. Sora on kyllä ihan kivaa. Wow. Pitääkö leventää kassaa? Vähän. Wow. On menossa tonne päin. Niin tässä tempussa pitää hypätä sillä vähän niinku ylöspäin. Tuntuu ihan sairaalta, jos sä oot hyppäämässä tonne suoraan eteenpäin niinku alas. Niin sun pitää tässä silleen... Ei toi silleen maan tasolta, tiedätkö, tollain. Ei se nyt oo niin paha, mutta tässä. Jesus Christ, man. Miltä tuntuu? Vähän kuuma. Se oli hasa. Hemmetti. Toi mua vähän jännitti, että se kulma lähtee niinku karkuun. Mitä mä ajattelin, niin kun se lipesi toi take-offi. Sitten mä olin silleen niinku... No joo. Johonkin niinku selkä alle, et saa se ei... Oi! Oi! Lähtee vapinat. Kuitenkin. Cheers. Hey man. What's up, Ajit? What's your name? Niels. Niels. No, it's sick. You guys can come check the spot afterwards. Yeah man, We'll have of a course. double session. Yeah. Haluatko selittää, että mitä te teette tässä? Tuossa spottiin rakennetaan. Toi just Johnny vetää lumilaudalta. Okei. Transferi tonne. Eli tästä. Ja sit tonne. Nää on hulluja tyyppejä. Toi on kyllä ihan vitun pehmeä. Eikö oo? Mitä helvettiä, kai se voltti pitäis tehdä. Joku voltti olisi kiva vetää tosta. Tämänhetkinen suunnitelma on semmonen frontin ja sidein välillä. Joo, Semmonen joo. mulliautus. Mulla on ihan sama, ei tarvi mitään puhdasta olla mun puolesta. Ihan sama. Ihan vitusti yli. Niin, siis oikeesti se pitää silleen melkein 0 kerralla vaan tehdä. Ihan ok, mut mä vähän overteettaan näitä. Tai en mä tässä, mut tiedätkö, tässä ne on hyviä, mut musta tuntuu, että kun menee tonne, niin mua kuumottaa se, että mä vedän silleen vitusti yli. No niin. Tää on niin outoa, kun legit ei tee mitään. Niin. Mä oon silleen nojaava ja ei mitään kyllä totutella tähän vielä silleen, että mä haluaisin olla vähän tietoisempi siitä, mitä tapahtuu. Eniten tuolla toisessa paikassa pelottaa se, että ne menee ohi sit kasvasta.
Tässä on aika isossa roolissa se, että kumpikaan meistä ei ole tehnyt volttia noin korkeat ikinä, mitä tuolla on. Ei niinku edes veteen. Niin tää on vähän silleen... Juu! Nervous laugh. Sä tulit oikeesti nyt vajaaksi. Siellä se olisi mennyt hyvin. Siellä se olisi tullut jaloilleen. Pitäisikö me nyt tekee? Kun on tekee sitä sendiä, kun on kuunneltelee sitä, sit kun on prepannut tarpeeksi, sit tulee sellainen olo. Tavallaan tajuu, että sellainen niinku aikaluukku tai sellainen gappi on nyt tullut tähän, missä mun pitää tehdä se. Se pitää tehdä nyt, tai sitten se ei mene. No. Ja. Yes! Come on! Yes! Mikä fiilis? Ihan vitun hyvä. Ihan vittu tyylit! Yes! Ihan sika hauskaa. Ihan hito hauskaa. Pakko sanoa, että ilman Valtteri ja Onni niin ei oltais kyllä tehty Topiaksen kanssa. No ei helvetis, ei me olla saatu kasat tämmöstä kasaa tänne. Ei tää lumenhyppääminen on niin absurdia, kun tottunut just ländäämään nurmikolle tai hiekalle, niin yhtäkkiä voi ottaa 3 metriä korkeammat. Niin. Luonnollakin vasta se on aluksi. Aivat sanoo silleen ei! En mä edes tiennyt, että sieltä tulee tommoista. Mitäs nyt tapahtuu? Se olisi tuplagaineri. Hienoilla leijautilla. Muistakaa juo sukkia ja vaihtaa vedet. Joo, mitäs? Ai että toi väri. Forbidden snack. Mitäs tapahtuu nyt? Ihan käsittämättömiä asioita. Nyt kaiken tämän valmistelun jälkeen on ollut tuntikausia täällä lapioimassa lunta ja pistämässä noita kaikkia pintoja valmiiksi. Niin nyt lähtee ihan sairaat lumilautasetit tuolta. Niin vieläks lähtee jotain? Ei kyllä enää. Juteltiin tossa pitkään aikaa noitten lumilautailijoiden kanssa, katseltiin vähän niitten settiä. Tässä oli hyvä tällainen vaihto tavallaan näissä kokemuksissa, kun ne tsiikaili tossa aikaisemmin tosi paljon, mitä me tehtiin ja haippasi. Nyt me katsottiin niitten juttuja. Hauska tälleen, me tehdään tavallaan samoja juttuja, mutta sitten vähän eri tavalla. Niin. Jos nyt verrataan sellaiseen kesän perustreenipäivään, niin minkälainen tää päivä oli? Tosi erilainen. Ei tuntunut edes treeniltä oikeastaan. Mun kesän treenityyli on tosi erilainen. Että tää oli lähinnä vaan niinku mental gamea ja sit heitellään itseään lötkönä jonnekin lumikasaan. Mut tosi nätti, että pääsee tekemään tämmöstäkin hommaa, koska sit se niinku rakentaa sitä pohjaa sit kaikille muille jutuille tosi hyvin. Tekee vähän erilaisia juttuja. Ja tärkeintähän tässä oli... Minttu. Minttu. Mä tiesin, sä kysyin sulta, mä tiesin. Siis, tätä tää on. Mun mielestä voisi lähteä useammin talvella ulos ja nauttia ilmasta. Eljää. Nyt laitetaan kotiin. Yeah. Yes.